Jänään aloitellaan siitä pikkuhiljaa leisistä tilaisuutta. Vierasjoukkue pelinjohtaja Vesa Varonen otetaan ensin lavalle. 8-1-1-1. Eka jakso oli jymyllä selvää pässin lihaa, toisella ahdistettiin ja kunnolla. No joo, eka oli vähän niinku viime kerran toisin, tuo ehkä nyt vähän parempi meiltä, mutta samantyyppinen. Ja toisella jaksolla sitten päästiin ulkopeli, rupesi toimimaan paljon paremmin ja saatiin vähän jymypeliä sotkettua, että siihen täytyy olla tyytyväinen. Kyllä tuossa niin jaksovoitto oli nyt aika lähellä, että pienistä oli tuossa lopussa kiinni asiat, että siihen on tyytyväinen, että pystyttiin todella niin kuin ahdistamaan kaveria ja pieni rypistys, niin olisi supervuoron päästä. Niin, ja tutusti superit ja kotarit, ne on arpapelejä, niin se voi käydä ihan kuinka vaan. No joo, tietysti siellä aina vähän erot tasoittuu, että kyllä tästäkin niin dokumenttia kun katsoo, niin kolmostilanteiden määrä niin on osoittaa pienen tasoeron ja Jymy hallitti peliä selvästi. Ja niin kuin sanoin, niin toisella jaksolla se tasoittui ja meidän ongelmahan oli tilanteiden teko ehdottomasti. Että Ukko kun saatiin kolmosen, niin saatiin myös kotia, mutta eihän tollaisella määrällä. Niin näköjään pysty voittamaan, vaikka se oli aika lähellä jaksovoittoa. Niin, 23-2 kolmostilanteet, Jymyllä prosentit 51, teillä 36 kokonaisuudessaan. Kahdella kolmostilanteella on aika vaikea täällä ottelua tai jaksoa voittaa. No on, ja kyllä nollatilannekin oli meille vaikea, mutta kyllähän ykköstilanteen purkaminen, niin se on perinteisesti ollut hiukassa vaikeaa, ja niin se oli tänäänkin. Miten sitä nyt sitten eteenpäin? Tuo toinen jakso kuitenkin antaa uskoa siihen varmasti nuorille joukkueille, että kyllä tässä niin kuin hyvänä päivänä pystytään kampoihin iskemään. Joo, ilman muuta. Siis positiivistahan tässä oli tuo toisen jakson peli, ja se, että nähtiin, että ei kyllä kaveritkin suurin piirtein samaa aamupuuroa syö, ja tietysti se kotivoitto alla, että ihan kaikin puolin niin positiivisella mielellä lähdetään kotiotteluun ja yrittää entistä kovemmin haastaa kaveria. Minkälainen joukkue kotijoukkueella on tänne rantakentällä nähdä? No varmasti tänään oltiin ainakin alussa pikkasen arkoja, että uskon ja pyritään siihen, että on rohkeampi ja uskaltaa pelata ja haastaa vielä kovemmin. Ei muuta kuin tsemppiä lauantai-peliin. Kiitos. Jymypelijohtaja Mikko Kuosmanen. Ensimmäinen jakso 8-1, siinä taputeltiin oikein kunnolla menemään. Toinen jakso oli sitten hippasen nihkeämpää. Mistä mielestäsi jaksojen vaihtelu ero johtuu? No eihän siinä ole mitään muuta kuin takatilanteessa lyönnit ei onnistunut ja sitten todella typerän mukaan toisen vuoroparin loppuu 0-2 meno ja sitä kautta Aki pihalle pelistä. Mutta saatiin tilanteita toka jaksolla, kalaa puhutusten kotiutuslyönneistä, mutta ulkopelissä pelattiin hyvin, saatiin kavereita, että on vaihtotilanne pelaaminen kiinni. Sisäpelissä nollatilanteeseen skarppaus ja sitten tuohon kotiutukseen niin selkeämmäksi nuo kohteet ja sitä kautta voitto hakemaan. Rouve paikutteli 3, Oroa pisti 1 paremmaksi, 4 lyötyä juoksuja. Se varmasti lämmittää pelijohtajakin sydäntä, että siellä on apuja muutenkin kuin Rouve voimin. No joo, kyllä sitä on ollut koko kauan, mutta edelleen mitä on toivottanut monta kertaa, että niin kuin toka jaksolla nähtiin, että se on harva kaveri, joka sen ensimmäisen juoksun lyö. Kyllä sen jälkeen sitten lyyvää niitä pinnoja, että ensimmäisen juoksun lyöjä ilman muuta Roopen kaveriksi huudetta. Tästä varmasti nollataan hyvin nopeasti tilanne. Lauantaina mennään jälleen rantakentälle sunnuntaina takaisin tänne. Minkälaisen mietteen joukkueen kanssa hommaa lähdetään viemään eteenpäin? No eihän tässä ollut keskittyminen tässä pelissä. Nyt ruvetaan katseta siirtämään sitten Kiteelle. Kite on perinteisesti hyvä kotijoukkue ja osaavat tiivistää sen ulkopelaamisen siellä. Ja jos on nihkeä keli, niin silloin varmasti on nihkeä pelikin. Että jos sitten lämpötila nousee tuossa, niin kyllä silloin varmasti pommia tulee kopparit kyllä saamaan. Ei muuta kuin tsemppiä lauantaina Kiteen kippuu rantakentällä. Kiitos. Kiteen ykköspalkittu Jussi Hurskainen. Yksi löyty tänään. Ja se kärkilöinti tuli nimenomaan 1-6 yritykset. Kärkilöinti tuli siitä kotiutustilanteesta. Prosentit ei sisäpelissä mitkään älyttömän komiat ole, mutta syöksykopit oli sitäkin kovempia. No pakko tuommoista joukkuetta vastaan, niin on täyspäivätyö tehdä takana, jos melitään pärjätä. No onko se silleen, että se on joko tultava kopiksi tai sitten humisee alta? No kyllä se näkee sieltä, että pystyykö siihen syöksymään vai pakitelleenko, mutta kyllä täysillä pitää tulla. Hyvin hakuja oli sieltä sivurajaltakin semmoisia läpilyöntejä, mitä ehkä silloin ensimmäisessä pelissä meni. Oliko tuo nyt suunniteltua vähän laajempaa ja ehkä hivenen takempaa? No tänne on hommattu noin hieno valomainos tuohon taakse, niin se vähän auttaa koppareita, että siitä ei kaikki lyönnit mene keskeltä, että sen takia uskaltaa vähän laajemmasta ottaa sitten vaihtotilanteessa. Ensimmäinen jakso meni Jymyllä aika selkeästi, toisella ahdistitte tosi hyvin ja siinä oli lähellä jopa jaksovoittoa. Antako tämä nuorelle joukkueelle uskoa, että tästä sitten lauantaina käännetään homma 2-2? No kyllä varmasti antaa uskoa, että ne
ei ollut päät ihan niin painoksissa, mitä oli sunnuntaina, kun tultiin koppiin pelin jälkeen. Varmasti taistellaan kynsiä ja hampaa jaksovoitosta. Ei muuta kuin tsemppiä Lamonta ottaa. Kiitoksia. Kymmen ykköspalkittu Aki Orrava. 4 lyötyä juoksua. 6-8 onnistui 75%. Ja mikä niin kuin hienointa tuolla sarakkeessa on tuo koon kohdalla Aki. 4-4. Hyvin homma kulki sekä sisällä että ulkona. No tänään näin. Miten tästä saadaan homma siihen palliin, että mennään lauantaina vielä samalla mallilla? No eikä tässä onko hyvä keskittyminen ja valmistautuminen siihen, niin eiköhän se takaa hyvän lopputuloksen. Mitä sinun mielestä tuossa jo Mikko joku verran purki tuota toista jaksoa, mutta oliko siinä sitten vähän semmoista, että herpaantuminen tuli siinä ensimmäisen jakson hyvän ensimmäiseksi jälkeen? No ei varmaan, Mikko oikein hyvin kävi läpi, että ihan lyötiratkaisu onnistunut takaisessa ja saatu jatkuvuutta ja sitä kautta sitten vähän puuroutui se peli. Jatketaanko sitä kumurraa, millä on tuttuun tapaan menty, niin lauantaina ja sunnuntaina? Saa nähdä. Ei muuta kuin tsemppiä lauantaina ja sunnuntaina peli, aika lyhyt sananen Aki tänään. Kiitti. Onko lehdistöllä kysyttävää? Lehdistöllä on päättynyt, kiitoksia.